Kiitoksia. Eli katsotaan vähän, miltä se näyttää Maxissa. Mä näytän kans ensin ton esityksen ja sen jälkeen katsotaan ihan livenä, miltä se alkaa näyttää siellä oikeassa Maxissa. Eli 25.2. päivityksessä se on kaikilla siellä olemassa oleva. Tällä hetkellä se on vielä piilotettuna ominaisuutena siellä teillä. Ja ei vaadi mitään erillisiä käyttöoikeuksia. Niin kuin kaikilla aikaisemminkin on reseptin käsittelyoikeus niin, tai lupa, niin sillä pääsee sitten kiinni myöskin näihin rajat ylittäviin. Ja se, miten nyt niin kuin rajat ylittävä on erona tuohon normaaliin, niin asiakkaita ei perusteta tänne näin. Ja teidän ei tarvitse tietää, mitä vaatimuksia eri mailla on, vaan ohjelma kertoo, mitä sitten taas jokainen maa vaatii. Ja tuonne rajat ylittävään reseptiin pääsee tuolta asiakkaaspalvelusta asiakkaat, ja siellä on sitten tuo iso e-reseptikuvake, ja sen alta löytyy rajat ylittävä resepti. Eli sieltä klikkaamalla avautuu tämän näköinen ikkuna. Ja siellä nyt, minkä mä oon tuossa rinkuloinutkin, niin sieltä saadaan sitten tulostettua se SEFFI-tietosuojatiedot, eli aukeaa tämä samainen ikkuna, mitä tässä on jo monta kertaa tänään kurkkailtukin, niin löytyy sieltä. Ja kun sitten taas valitsette tässä näin, näytän kuvina tän näin, eli Viron kohdalla, niin näette, että se vaatii vaan tuon yhden identifioinnin, kun taas Portugalin kohdalla on noin 3 eri identifiointia. Ja näähän pystyy käsittääkseni lukemaan suoraan sillä viivakoodin lukijalla vaikka siitä asiakkaan puhelimesta, eli hänellä usein saattaa olla joku oma appi, mistä löytyy, tai sivusto, mistä ne löytyy, eli kaikki ei välttämättä joudu käsin sinne syöttämään. Ja Kroatian kohdalla taas riittää pelkästään tuo identifiointinumero. Klikataan se oikea maa, mitä lähdetään käsittelemään, ja sitten vähän aina siitä lähtömaasta riippuen, millä nimellä, miten se tulee sieltä. Eli siellä voi näkyä vaikuttavaa ainetta, ATC-koodia. Osasta näkyy heti saman tien jo annosohjetta, kokonaismäärä ja tuotennimeä. Ne pikkasen aina vaihtelee, mitä sieltä heti näkyy, mutta sitten taas kun valitaan sitä reseptiä, niin sitten sieltä saattaa näkyä enemmänkin niitä. Ja sitten siellä näkyy myöskin näitä ei-toimitettavia reseptejä, eli justiinsa huumeet, noi erilaiset noi PKV-lääkkeet ja tämmöiset, joissa on se reseptin, vaatii sen reseptin säilytyksen apteekissa niin sanotusti se entinen termi, eli tramadolit, buprenorfiinit ja tällaiset, mitä siellä on. Mun mielestä se myöskin blokkaa sieltä niitä, joissa on sikit ja seoksiakaan, se ei taida sieltä antaa toimittaa. Nyt mennäänkin sitten ihan uuteen näkymään, eli osalle saattaa olla jo tutun näköinen ikkuna, eli niin sanotusti uudempi versio siitä reseptin käsittelystä, ja tällä pääsette sitä nyt sopivasti sit harjoittelemaan, että toivotaan, että teille tulee oikein monta ulkomaalaista reseptiä sit tässä alkuvuodesta heti. Eli yläpalkkiin näkyy potilaan nimi, syntymäaika, toi ikä ja sukupuoli, ja sinne päivittyy myöskin sit ne tiedot, että paljonko se asiakas maksaa siitä, kun jatketaan tästä eteenpäin. Ja reseptilistaus. Tässä on nyt, tämä on eilen otettu kuva tuolta, otettu kuva tuolta testipalvelimelta, miltä ne suomalaiset reseptit siellä näyttää. Eli tämä voi olla vähän erilaisia näkymiä, mitä siellä voi olla. Mutta siellä näkyy nyt aika selkeästi toi niin kun helipakin kohdalla esimerkiksi, että sitä ei voida toimittaa. Sitten kun mä oon valinnut ton Buranan tuosta, mä oon klikannut sen tuommoiseksi keltaiseksi, niin sen jälkeen siihen on päivittynyt myöskin tuo jäljellä oleva määrä. Se kirjoituspäivä näkyy siellä koko ajan, mutta myöskin siellä näkyy sen jälkeen annosohje. Ja oikeaan alapalkkiin tulee toi noin, että ollaan yksi resepti valittu ja sieltä klikataan yksi eteenpäin. Sitten ruvetaan valitsemaan sitä lääkettä. Nyt on vähän sekavan näköinen kuva, tai mulla on oikeastaan kaksi erillistä kuvaa tässä näin, mutta lähdetään tuosta vasemmanpuoleisesta liikkeelle. Eli se lähtee sillä ATC-koodilla sitä hakemaan. Ja toi vasemmanpuoleisessa kuvassa on tuommoinen rinkula taas ympyröitynä, niin siellä näkyykin, että siellä on lääkevaihtokielto ensinnäkin. Siellä näkyy se ATC-koodi, vaikuttavat aineet, vahvuudet ja kaikki oikeastaan mahdollinen siitä. Ja tämä nyt taas riippuu maasta, että mitä kaikkea tietoa me saadaan sieltä näkyviin.
Eli tuossa vasemmanpuoleisessa näkyy ne tarkat tiedot. Sitten oikeanpuolimmaisessa kuvassa mä olen sitä vähän sorttaillut sieltä, eli mä olen laittanut tuolla vahvuudella sen, näköjään vielä valinnut väärän vahvuudenkin kuvaan, mutta siellä pystytään se vahvuus sitten niin kuin määrittelemään, jolloin se antaa sen hintaan, lyhentää sitä valikkotaulukkoa siitä, niin mistä voidaan lähteä valitsemaan. Klikataan tuote ja hiirellä tuolta, että valmis, niin päästään eteenpäin. Ja siellä näkyykin jo se hinta sille asiakkaalle, eli kuinka paljon se tuote maksaa asiakkaalle. Siellä näkyy myöskin, onko se saatavissa ja teidän saldotilanne tällä hetkellä. Sitten päästään jatkamaan ja tässä näin taas ylhäällä näkyy se asiakkaan nimi, tuolla sinisellä värillä näkyy se itse resepti, siellä näkyy nyt kokonaismäärää, jäljellä olevaa määrää ja annosohjetta ja siellä on toi tuttu fläppitaulun kuva oikeassa reunassa, niin sieltä pääsee sitten aukaisemaan sen PDF:n ja tulostamaan. Sitten siellä on toi, sen alapuolella näkyy tuommoinen kuin avaa lisätiedot, niin sieltä päästään näkemään sit niitä lääkärin tietoja esimerkiksi, jos me tarvitaan niitä yhteystietoja johonkin. Sitten ei mitään muuta näköjään kuvasta jäänyt puuttumaan, mutta hyväksytään lopuksi samalla lailla oikeastaan, kun siirryttiin äsken tuossa eteenpäinkin, eli oikeaan alakulmaan tulee kuvake, missä lukee hyväksy ja toimita. Tuossa näkyy vielä se, kuinka mä oon tulostanut sen potilasohjeen tuolta. Ja tuossa vielä kuvaa siitä niin, että miten se näyttää ne lääkärin tiedot, kun me klikataan toi avaa lisätiedot. Eli jos vaan mahdollisesti lääkäri on sinne omat yhteystietonsa laittanut, niin ne löytyy sieltä sitten tuon avaa lisätiedot kautta. Loppuinfossa toimitaan sitten niin kuin tavallaan ennenkin, eli kaikki normaalit lääkevarmennukset, informaatiot, mutta sitten sinne on lisätty tuommoinen annosohjeen muokkaus. Esimerkiksi tällä hetkellä niin noi portugalit ja nämä nyt menee vielä, kun on ihan, puhutaan normaalista kirjaimista, mutta aikanaan jos sinne tulee kreikkaa ja muuta, niin tarallehan niitä ei saada sitten tulostumaan. Niin siellä on tehty tuommoinen toiminnallisuus, missä voidaan kirjoittaa SEF tuohon annosohjeen muokkaukseen, jossa sitten saadaan teksti, että käytetään kuten reseptissä sanotaan. Ja loppuinfo ei pääse sulkemaan, ellei te ole sitten tulostanut sitä potilasohjetta, että se kyllä herjaa siitä monta kertaa. Eli se on ehdottomasti tulostettava tuossa mukaan, mutta se nyt on tullut jo monessa esityksessäkin esille. Eli tuossa näkyy se, että missä sitä päästään muokkaamaan, sekä siellä näkyy, kysellään tuosta vielä tuosta PDF:n tulostuksessa. Ja jos tässä vaiheessa vielä ei ole muistanut sitä tulostaa, niin taas toi fläppitaulun kuva tuolla oikeassa yläkulmassa antaa sen tulosteen tuohon ruudulle. Raportoinnista sen verran, että siellä on seurantaraporteissa tuommoinen ollut jo pidemmän aikaa toi ulkomaalaiset reseptit haku, niin sieltä saadaan tehtyä sitä raporttia, eli sieltä näkyy sitten, että ketä ne ihmiset on ollut, mutta myöskin saadaan sitten lukumäärä, että kuinka paljon niitä on ollut. Eli sieltä löytyy ne. Ja tosiaan muistakaa, että sitä ei voi jättää avoimeksi sitä ostokertaa, eikä sitä voi korjata sitä ostokertaa. Mutta toimii samalla lailla kuten aikaisemminkin, eli jos käy tälleen näin, että se saldo ei riitä siihen toimitukseen, mutta asiakas haluaa sen teiltä käydä hakemassa, niin siitä muodostuu se palvelutapaus, jolloin siitä asiakkaasta tulee sellainen tilapäisasiakas, jotta saadaan yhdistettyä sitten se tuleva tuote siihen asiakkaaseen. Mutta mä näytän senkin tuosta livenä, tehdään sellainen toimitus, missä meille ei riitä saldo loppuun asti. Vaihdetaan vähän konetta, niin me nähdään, minkä näköinen tämä homma on oikeassa elämässä. Niin jo, ennen kuin menet pidemmälle, niin mulla tuli täällä kysymys suoraan reseptumille. Eli tässä on, mä nyt luen sanasta sanaa, käsitinkö oikein reseptumin esityksestä, että mikäli reseptissä on SIG-merkintä, sitä ei voida toimittaa Suomessa. Onko sama myös suomalaisilla reseptillä ulkomailla, eli jos Ventolinen reseptissä on SIG, merkintä, sitä ei voida saada ulkomailla. Tällaisia reseptejähän on todella paljon. Tuohon mä en valitettavasti kyllä osaa vastata, että miten ne on, mutta jos se kohdemaa on sen SIGin sinne laittanut, niin käsittääkseni silloin se tarkoittaa sitä, niin että se voi tulla tuollaisena
ei voida toimittaa reseptinä. Mutta mä en tiedä, että miten tämä sitten, onko meillä... Tämä on vaikutusta sille merkinnällä, että se välitetään. Joo. Mutta muissa maissa näitä sikkejä ei ole edes käytössä. Okei, okay, no sitten. Joo. Eli Konsta tuolta, Konstanttiin siis vastasi juuri, että SIG-merkinnällä ei pitäisi olla mitään merkitystä tässä reseptien vaihdossa okay, maitten yli. Okei, sitten se oli joku vanha tieto meillä, mikä joo. oli välittynyt. Sitten poistetaan se esityksestä. Joo, eli muissa maissa välttämättä SIG-merkintää ei ole edes käytössäkään. Tämäkin saattaa olla näitä suomalaisia erityispiirteitä. Kyllä. Jes, sitten katsotaan. Eli se oli tuolta asiakaspalvelun alta löytyy tuo iso e-resepti kuvake ja sieltä löytyy rajat ylittävä resepti. Ja nyt mulla näkyy tosiaan kaikki maat tässä näin. Teillä ei sitten tule näkymään kuin ne kolme. Ja täältä me saatiin tulostettua se tietosuojatuloste, mitä me tuossa ollaan jo katsottu. Nyt mä demoan tämän teille vähän pikkasen kiertoteitse, mennään muka virolaisella reseptillä, mutta suomalaisella hetulla tänne sisään, mutta näette kuitenkin idean, miten tämä toimii. Eli tosiaan haku kestää pikkasen kauemmin, koska se kiertää sieltä toista kautta. Ylhäälle päivittyy hetken päästä asiakkaan nimi, ja sitten mitään muuta tietojahan me ei sieltä oikeastaan saadakaan. Tällä hetkellä sieltä näkyy nytten näissä niin sanotuissa suomalaisissa ulkomaalaisissa resepteissä, niin ATC-koodi saattaa näkyä se valmisteen nimi, vahvuus, ja tosiaan tuolla näkyy sitten, jos ne eivät ole toimitettavissa olevia reseptejä. Nyt mä en esimerkiksi tiedä, että täällä mulla Ventolines jostain syystä nyt lukee, että ei voida toimittaa, mutta se tieto välittyy sieltä palvelimelta, että siihen en osaa sanoa, että minkä takia tässä tapauksessa se näyttää näin. Ne näkyy täällä, mutta me ei päästä niitä käsittelemään. Ja lähdetään tuosta vaikka perinteisellä ibuprofeenilla liikkeelle. Kun mä klikkaan tuosta reseptistä, niin tänne päivittyy kohta jäljellä oleva määrä sekä annosohje. Eli ne tulee tässä ensimmäisessä haussa. Ja samoin siinä vaiheessa sitten ilmestyy tuonne potilaan nimi ja tiedotkin. Ja oikeasta alakulmasta päästään eteenpäin käsittelemään sitä reseptiä, jonka jälkeen se aukaisee, kun se on geneerisesti määrätty tai tuolla vaikuttavalla aineella määrätty, niin se aukaisee meille tämän tuotehaun tähän näin. Ja sitten oli hyvin valittu resepti, se ei hakenut sinne yhtään mitään. En tiedä, onko mun koneessa, mutta kokeillaan toisella reseptillä. Se oli vaan hidas se mun kone. Elikkä täältä näin päästään suodattamaan sitä tietoa sitten hetken päästä, kun se näköjään vähän kestää. Tuossa näkyy ne kaikki tiedot, mitä sieltä reseptistä tulee. Ja täältä vahvuudesta meidän pitäisi päästä sitä suodattamaan, mutta nyt enpä osaa sanoa. Demossa äsken, tai tuossa kuvissa äsken näkyi hienosti, mutta nytpä ei sitten näykään sieltä. Mutta sieltä pitäisi päästä se vahvuus suodattaa. Nyt haetaan täältä ihan käsin. Eli toi ATC-koodi, millä se on kirjoitettu, niin ei pysty sen tarkempaan hakuun tuossa vaiheessa. Mutta me nähdään, että puhutaan ibuprofeenista ja 400 milligrammasesta, niin me voidaan se täältä itse valita. Ja siellä näkyykin meidän saldo, ja sillä näkyy sille tuotteelle hintakin saman tien. Näyttää olevan vielä jälkkärissäkin. Ja sen jälkeen valmis. Eli yläpalkissa asiakkaan tiedot. Tuossa näkyy sen reseptin tiedot, kuinka paljon meillä on siellä jäljellä, annosohje. Ja täältä me päästiin aukaisemaan sitten se potilasohje. Tästä avaan lisätiedoista löydetään sitten ne lääkärin tiedot tarvittaessa, eli ne löytyy tuolta yleiset tiedot -kohdasta, ja siellä me nähdään, että missä se resepti on kirjoitettu ja milloin se on kirjoitettu, jos me tarvitaan tämmöistä tietoa. Yksi kappale ollaan ottamassa 30 tabletin paketteja ja laskee sen jäljellä olevan määrän tonne, ja lopuksi meidän ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin hyväksyä ja siirtyy loppuinfoon. Ja toimitusta ei pääse, jos se jostain syystä se toimitus epäonnistuu, niin tarrathan tulostuu vasta sen jälkeen, eli ohjelma jo estää sen, että ette periaatteessa pysty antamaan sitä lääkettä ilman, että toimitus on onnistunut sitten loppuun asti. Ja loppuinfossa vielä me pystyttiin tekemään se PDF:n tulostus, eli jos se epäonnistuu tai jostain syystä unohtui tuossa äsken, niin
tämä loppuinfossa, suurenna taas vielä infokin kokonaiseksi, niin oli taas toi flappitaulu, mistä me päästiin sitä tulostamaan. Ja täällä oli tämä muokkaa, eli pystytään tänne näin sitten, että jos ohje on semmoinen, että sitä ei jostain syystä esimerkiksi tulostu siihen, tai puhutaan vaikka niistä kreikkalaisista resepteistä, jotka aikanaan tulee, niin voidaan käyttää tämmöistä muokattua ohjetta, että saadaan siihen tarraan ohjeistus. Ja tuolla vasemmassa alakulmassa mulla näkyykin jo teksti, että jos mä en ole niitä tulostanut sitä potilasohjetta, ja lopuksi vielä kun mä tuun täältä valmiina, niin se vielä kerran siitä herjaa mulle, että oletko aivan varma, että vai oletko tulostanut. Kyllä olen. Ja sitten päästäänkin lopettelemaan. Ja ollaan takaisin tässä näkymässä. Mutta tosiaan aina maasta riippuen, mitä te olette siellä toimittamassa, niin se vaatii sen, että mitä ominaisuuksia siltä vaaditaan.